No niin, se olisi sitten aamupäivää vielä tässä. Meikäläni ajattelin, että mä vetäisin tämmöisen naamariin tästä ihan nytten justiin. Mä otan tästä vähän työkaluja, millä sitä voi kohta syödä naamariin. Kattokaas. Työkalut, millä sitä syödään naamariin. Tämmöistä sapuskaa meikäläni ajattelin hetken vetästä. Ja juoda kylmät kahvit tästä naamariin, mitä mulla on kylmää kahvia. Kylmät kahvit naamariin, mä ajattelin juoda vettäkin tossa, mutta mä otankin ton veden tänne jääkaappiin, ton veden tänne jääkaappiin. Ja tämmönen meikäläisen jääkaappikatsaus, ei täällä oikeastaan mitään sen ihmeempää. Glögiä on, sitten on tämmönen jalostajan keitto, glögiä, energiajuomat on vielä uudeksi vuodeksi. Kukkosoosia on, talon kastiketta on, maitoa oli. Mutta ei oo enää sitä tyhjettää menemään, maito pois. Täällä on se sapuska, mitä mä ajattelin sapuskaan nyt. Siinä on kylmä kahvi. Kylmä kahvi on siinä roiskeet siellä. On siellä karstaa kupissa. Kattokaa, on siinä karstaa. Mutta tossa on meikäläisen sapuska, mitä vedetään nyt naamariin. Mikä herkku. Kyllä turvottaa, kun juustoa vedetään noin paljon naamariin, mutta ei voi mitään. Juustoa naamariin, kukkosoosia ja talon kastiketta. Tämmönen herkku naamariin nyt tällä kertaa. Ei muuta kuin tällä se tähän aamu ja tuntuu, että siellä alkoi sataa vettä tai jotain märkää siellä tulee ilmassa. Ilmakehä on märkä, kostee, rupesi tulee varmaan vettä. Mutta ei tässä sen kummempain. Näillä mennään eteenpäin. Maistuisi varmaan sullekin aika pirusti näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän. Maistuisi varmaan sullekin täältä tähän ja se on märä.